the Switch opetusvideo ihan näin suomen kielellä. Eli on the Switch tulee sanoista under ja switch, missä under tarkoittaa, että aina me viedään se call out jalka vartalon ali. Ei koskaan yli. Switch tarkoittaa, että aina vaihdetaan asentoa, eli joko grabista beastiin tai beastistä grabiin. Lähdetään liikkeelle siitä grabista lähtevästä grab under switchistä, koska siinä on yksi oleellinen osa, mikä liittyy tähän under switchiin. Mä näytän ensin mallia. Aseta grab, vasemman jalan under switch, vasemman jalan under switch. Eli olennaista tässä grabista lähtevässä under switchissä on se, että me painetaan kaasua. Eli ensin, kun tulee aseta grab, me nostetaan vastakkaiset raajat ilmaa. Jos tulee vaikka vasemman jalan under switch, vasen jalka, oikea käsi ilmaa. Ja painetaan kaasua oikealla jalalla, mikä on nyt tukijalkana. Eli kantapää nousee ilmaan. Ja sieltä lähdetään vasta kiertämään vartaloa. Eli lähdetään tuomaan vasenta ilmassa olevaa jalkaa vartalon ali. Tuodaan käsi lähelle vartalon keskilinjaa. Ja tullaan sieltä beast-asentoon, nelinkontin asentoon. Ja sieltä palataan taas grab-asentoon. Eli uudemman. Aseta grab, katse nousevan auringon suuntaan. Vasemman jalan under switch. Vasen jalka, oikea käsi ilmaa. Painetaan kaasua oikealla jalalla, kantapää nousee ilmaa. Vasen jalka vartalon ali. Tullaan takas beast-asentoon ja sieltä sitten vasemman jalan under switch. Vasen jalka lähtee tulemaan taas vartalon ali kohti grab-asentoa ja samanaikaisesti ristikkäis. Raajat laskeutuu lattiaan. Okei. Sitten jos lähdetään sieltä beastistä liikkeelle. Jos täällä beast-asennossa tulee vasemman jalan under switch. Aseta beast, polvet hieman ilmaa. Vasemman jalan under switch. Vasen jalka, oikea käsi ilmaa ja lähdetään tuomaan vasenta jalkaa vartalon alitte. Painetaan kaasu pois, jarruva ja samanaikaisesti raajat alusta. Eli tossa, kun lähdetään tulemaan sieltä beast-asennosta grabiin, niin kun meillä on siellä se oikea jalka, silloin ilmassa, kun tullaan sinne grabiin takaisin, oikea jalan kantapää ilmassa siellä kaasuasennossa, niin me ensimmäisenä painetaan jarrua, asetetaan ikään kuin se asento ja sitten tuodaan ne ristikkäiset raajat alustaan. Katsotaan taas. Varpaat alle. Pääselkärämme jatkeeksi. Aseta beast. Polvet ilmaa. Vasemman jalan under switch. Vasen jalka, oikea käsi ilmaa. Vasen jalka vartalon ali. Oikea käsi lähellä vartalon keskilinjaa. Painetaan jarrua sieltä, eli kantapää lattia. Ja sitten tuodaan vasen jalka, oikea käsi samanaikaisesti alustaan. Ja ollaan täydellisessä grab-asennossa. Tehdään vielä muutaman kerran. Tehdään toki molempiin suuntiin näitä liikkeitä, mutta nyt, jotta mä olisin tässä hyvin asettunut kameraan nähden, niin sen takia tehdään enemmän täältä vasemman jalan kautta näitä liikkeitä. Mutta vaihdelkaa kotona puolia.
Aseta crab. Vasemman jalan underswitch, vasen jalka, oikea käsi, ihan hivenen ilmaa. Painetaan kaasua oikealla jalalla, kantapää ilmaa, vasen jalka, vartalon ali ja samanaikaisesti ilmassa olevat raajat lattia. Ja sieltä vasemman jalan underswitch, vasen jalka vartalon ali, painetaan jarrua ja samanaikaisesti ristikkäiset raajat alusta. Ja ollaan täydellisessä crab-asennossa. Tehdään välillä oikealle. Oikea jalan underswitch. Oikea jalan underswitch. Ei ollut ehkä kauhean hyvä, tehdään vielä uudelleen. Oikea jalan underswitch. Eli oikea jalka. Vasen käsi ilmaa. Vasen jalka painaa kaasua, kantapää ilmaa. Oikea jalka vartalon ali. Oikea käsi lähellä vartalon keskilinjaa. Ja sieltä beast-asentoon. Ja beastistä taas oikea jalan underswitch. Oikea jalka vasen käsi ilmaa. Oikea jalka vartalon ali. Painetaan tukijalasta jarrua, kantapää lattiaa. Ja samanaikaisesti ilmassa olevat raajat alusta. Ja ollaan täydellisessä crab-asennossa. Otas pari kertaa vielä ilman selityksiä, pelkillä komennoilla. Aseta crab. Vasemman jalan underswitch. Vasemman jalan underswitch. Oikean jalan underswitch. Oikean jalan underswitch. Vasemman jalan underswitch. Tulos vähän eteenpäin, että näkyy myös se kaasun painaminen. No, nyt voisi olla aika hyvä kuvakulma. Vasemman jalan underswitch. Yes. Oikean jalan underswitch. Oikean jalan underswitch. Vasemman jalan underswitch. Yes. Siinä. Tällainen pieni underswitch-opetusvideo. Tutoriaali. Mä vedän tosiaan täällä Pirkanmaalla Animal Flow-tunteja ja sitten Suomessa toisena Area G vetää tuolla Salon suunnalla tunteja, että jos Varsinais-Suomessa asutte, niin ottakaa Area G:hen yhteyttä ja jos täällä Pirkanmaalla asustelette, niin ottakaa meikäläiseen eli Ravinto Harriin yhteyttä. Kiitoksia. Toivottavasti tämä oli hyödyllinen.